2 viikkoa takana ja tässä tää rullaa ihan jees. Muutama pari, 140 hyvää tyyppiä ja ihan mielenkiintoisia persoonia, että saa nähdä mitä tulee. Ihan kiva, että joo. Kyllä ihan hyvät fiilikset on tässä ja mukava olla täällä. Moi kaikki! Mä oon nyt täällä. Mä nyt tulin tänne ja siis voiks mä kertoa teille ihan sika siisti, että siellä tuli toi Rogeri. Rogeri. Ja sit se kysyi multa, että onks mä hetero? Tajuuksä? Kysyi multa, onks mä hetero? Ei tässä on mitään järkeä. Niin ja sit oli yksi kauhea juttu, oli. Tiedättekö te sen Millan? Ja se on Milla ihan hirveä. Se tuli kysyä multa, soitaks sä mun soittorasia? Mua vituttaa. Vituttaa niin paljon se äijä naama. Vittu. Kun mulla sattuu päähän.